Juu, ja taas lisää moi lähetyksiä Kiinasta, jotka eivät ehtineet lomalatkalle mukaan, mutta katsotaan mitä täällä paketissa on. Ja avataan se tällä puukolla tästä näin. Noin. Mitä siinä on? Siinä keltaisessa papassa. Mä joskus googlasin, mitä toi meinaa, mutta en mä nyt oikein osaa sanoa. Ja täällä on joku lähetyslista varmaankin. Joo, ei kun ei oo täälläkään muuta. Aika jännittää. Mitäs täällä? Tää on tämmönen pussi. Tää on tämmönen paketti. Ja sitten on joku tämmönen. Joku panno. Ja sitten on joku tämmönen. Otetaan ne sieltä ulos ja katsotaan, mitä ne on. Tää on nyt tällainen ihan... Näitä mulla onkin jo, mutta ne... Ajatellut, että ei näitä koskaan liikaa ole. Monipuolistaa kiinnitysmahdollisuuksia, kun on. Ei, ja sitten jos unohtuu, nää voit pitää vaikka kiinni aina näissä kaikennäköisissä kuvaustelineissä, kun ei sen sieltä vaihtelisi tätä yhtä. Eli saa kameran jalkaan actioncamin kiinni. Tää on ihan tämmönen Euron hipale. Otin sen sieltä, kun niitä siellä oli. Ja mikäs tämmönen on tämmönen? Onko se Pannovo? Kosken. Katsotaan, mitä siellä on. Ei enää muista, mitä sitä olisi tilannut. Nyt mä muistan, mikä tää on. Eli, no tää on nyt vaikea selittää ilman noita muitten avaamisia, mutta GoPro on käyttäjät tunnistaa tämän palan. Eli tällä lukitaan se, että se ei vahingossa aukea se kiinnityssysteemi esimerkiksi tärähdyksestä. Ja Dustin mukana ei tällaista tule, niin mä otin sitten tämmöisiä. Kokeilen, pitäisi sopia Dustin kiinnikkeisiin myös, koska ne on ihan samanlaisia kuin GoPron kiinnikkeetkin. Katsotaan. Ei muu, niin tota vaan aloitetaan. Jätään näin. Äkin valloin. Mielikkäistä repien. Joo. Ja tässä taas on vähän niin kuin esimerkiksi kevättä ajatellen, tai jos vaikka johonkin. Eli tota... Nämä ovat siis kuvausvaljaat. Ootas, kun mä kaivelen sen tosta. Eli tota... Tässä on tää mun Dasne P2, taisin sen laittaa kuvaamaankin, nyt kuvataan, ei mitään. Eli tota, tää laitetaan niinku päälle nämä valjaat, säädetään sopiviksi ja sit siihen laitetaan tää kiinnitysjuttu ja kamera siihen. Sit voidaan mennä vaikka juoksemaan, pyöräilemään, lautailemaan, mitä nyt haluaa tehdäkään, niin kamera pysyy siinä valjaissa ja tota, ei kuva heilu ihan niin pahasti kuin pääkiinnityksessä. Et katsotaan miten tää... Ja sitten tän G-mountin, tää on tällainen, niin sen saa niin kuin ylöspäin tai alaspäin, että se kuvaa niin kuin enemmän alaspäin tai ylöspäin. Että tuota, tästä tulee varmaan jotain videoita jossain vaiheessa sitten tästä hässäkästä. Ja sitten vielä ei vähäisimpänä, vaikka viimeisenä tuleekin, niin jadam! Tämmöstä mä oon kaivannut näihin meidän tota noin, niin videoihin, kun aina joutuu sen kamalan ison kolmialan kanssa sähläämään ja kuitenkin tässä keittiön pöydällä aina kuvataan. Niin tää on nyt tämmönen pöytään tai johonkin tankoon kiinnitettävä. Se menee näköjään johonkin tankoonkin tosta noin. Niin, tällainen simppeli jalka. Ja siinä on toi tota, ihan tavallinen pää. Ja pää voin mä sitten tota... Esimerkiksi tuon Dustinkin laittaa tällä kiinni sitten tällä lisäpalalla tähän. Ja mikä tässä sitten vielä on, niin tästä taipuu tällaiset jalat, niin se toimii myös tämmöisenä pöytätelineenä ja on aika muuten tukevakin vielä. Eli tota, tämähän voisi periaatteessa kuvata arpavideoitakin yksin. Mm-hmm. No mitäs joo. Mieltä ootte sellaisesta? Ei, kyllä me ne kahdestaan kuvataan. Hei, ulkona sitä on.
lunta. Oho, se on ollut kauhean lumisade. Joskus pitäisi mennä ulos. Mutta tota noin, niin tää, onhan niitä semmoisia pöytätelineitä, mutta tämä vaikuttaa aika tukevalta, kun sen voi sitten vielä laittaa tuohon meidän keittiön pöytään kiinni. Niin mä voin sillä sitten kuvailla. Ei tarvitse aina sen kolmijalka on aina tiellä, kun sit siihen pitäisi vielä istuakin siihen pöydän ääreen. Niin, tämä maksoi 10 kappale. Vaikuttaa ihan hyvältä. Täällä on näköjään joku tämmöinen pohjassa tämmöinen nipsukin sitten, josta painamalla nämä jalat on metallia, niin ne saa tuosta sitten takaisin ylös, kun en nyt viitti. Katsotaan, mitä menihän ne on. Tämmöistä. Kyselkää, jos on kyseltävää ja kommentteja. Nämä oli siis Minintaboxista tämäkin. Moi moi! Moi moi!